No niin, tervehdys kaikille, hyvää huomenta ja tervetuloa Älytuupin pariin. Nyt on kuulkaas jo 6. jakson aika. Ja minä olen tosiaan Jenny Talholm ja Salesforcella vastaan markkinoinnista. Ja olen ollut tässä Älytuupissa sitten emännöimässä näitä jaksoja. Eiköhän lähdetä liikkeelle. No niin, kappas. Meillä onkin tämmöinen pieni etämoodi tänään täällä studiossa livenä, kuten aikaisemminkin, mutta vähän jännittävät ajat on kaikille uudella tavalla tehdä webinaareja myöskin. Mutta hei, mahtavaa, teitä näkyy olevan linjoilla ja hyvin paikalla. Hienoa, että olet tänään ottanut aikaa todella tärkeän aiheen parissa. Tänään nimittäin tullaan puhumaan asiakaslähtöisyydestä ja asiakaskokemuksesta. Ja kyllä tämä on sellainen aihe, mikä varmasti koskettaa meitä kaikkia ja jokaista yritystä tällä hetkellä. Ja ennen kuin me hypätään tähän aiheeseen syvällisemmin, niin ihan muutama käytännön seikka teille kuulijoille. Jos teillä herää ajatuksia tai kysymyksiä tämän webinaarin aikana, niin tuossa YouTubessa on tosi näppärä se chatti. Niin käykää laittaa sinne kysymyksiä ja ajatuksia, me poimitaan ne meidän vieraille tämän webinaarin päätteeksi läpikäytäväksi. Tai voitte laittaa myös kysymyksiä LinkedInissä, Twitterissä käyttämällä hashtagia älytuubi. Pidemmittä puheitta, me voitaisiin oikeastaan hypätä esittelemään meidän päivän vieraita. Ne on tuolla kuumeisesti odottavat tuolla väkkärillä sieltä yksitellen hyppäävät ruutuun. Lämpimästi tervetuloa Paul Vio ja Ilkka Nousiainen. Kiitoksia paljon. Kiitos, hei hei. Te olette todellisia asiantuntijoita, huippuosaajia ja nimenomaan tästä asiakaslähtöisyydestä te olette oikein siinä kunnostautuneet. Ja tänään tullaankin todennäköisesti kuulemaan tämmöinen lyhyt oppimäärä tästä aiheesta, mutta Paul, mä tuossa kattelin vähän, että mitä kaikkea sä oot vuosien varrella tehnyt. Sä oot 25 vuotta vaikuttanut B2B-myynnin puolella ja sä oot kaiken lisäksi sä oot kirjailija, kouluttaja, tutkija, sä oot väitellyt myynnistä ja myynnin johtamisesta ja sulla on tällä hetkellä professori myös sitten hankkeella Svenska Handelshögskolanista, niin mistä tämä kaikki sun tekemiseen tämä into kumpuaa? Joo, ensinnäkin kiitos, kun saan olla täällä mukana. Kiitoksia kutsusta. Joo, toi on sellainen asia, mitä vaimokin aina välillä kysyy, että miten kaikkien ehtiä, pitäisi ehtiä, pitäisikö myöskin ehtiä kaikkea. Mutta kyllä se lähtee ihan niin kuin aidosta omasta kiinnostuksessa myyntiin, myynnin johtamiseen ja asiakkuuksiin tietenkin asia, missä tänään puhutaan, ja asiakkaiden auttamisesta ja arvon luomisesta heille ja heidän kanssaan. Että mä oon ollut perustamassa lukuisia myyntiorganisaatioita Eurooppaan, pääosin jenkkiläisille yrityksille, mutta myöskin pohjoismaalaisille yrityksille, Keski-Eurooppaan ja niin edespäin. Mä tein sitä noin 10 vuotta, 10, melkein 15 vuotta, ennen kuin mä edes lähdin väittelemään. Ja se, että mä väittelin ylipäätään tohtoriksi tässä aiheesta, on vähän pikkusen vahinkokin jopa, jos näin uskallan sanoa. Ongelma on siinä, että mä olen rakentanut 16-17 myyntiorganisaatiota Euroopassa, ja siellä mä oon aina tavannut sen saman ongelman, että on ollut vaikea löytää myyjiä ja myyntijohtajia, jotka on oikeasti niin kuin ammattimaisia osaajia sillä tavalla, että he pystyvät myöskin skaalaamaan toimintaansa ja palkkaamaan ja rakentamaan sellaista myyntiorganisaatiota, joka ei niin kuin toimi vaan tässä ja nyt, vaan mitä pystyy myöskin skaalaamaan ylöspäin yrityksen liiketoiminnan kasvaessa. Ja että se tehtäisiin tietyllä koherentilla tavalla. Ja näitä ammattilaisia on aika vaikea löytää. Joten mä otin yhteyttä kauppakorkeakouluun ja yliopistoon ja kysyin, että hei, onko siellä linjaa, missä opetetaan myyntiä ja myynnin johtamista, ja eipä se ollutkaan, niin siitä mä sitten inspiroidin ja tein väitöskirjan itse tästä aiheesta. Ja nyt sitten se on kehkeyttänyt sitten jo toisen professuurin mulle, että mulla oli Aallon kauppakorkeassa ensimmäinen myynnin professuuri, mitä mulla oli, ja sitten samanaikaisesti oli Hankkenilla jonkin aikaa, ja nyt sitten päädyin jatkamaan pelkästään Hankkeenin kanssa tässä. Että sen lisäksi me auton yrityksiä päivittäin tässä asioissa. Kyllä se ihan oma aito kiinnostus
mistä se kumpuaa tämä asia. Joo, selkeästi kuuluu, että sä oot lähtenyt, oot huomannut konkreettisesti, että tälle on tarve, että mun pitää kantaa korteni kekoon ja selvittää, että miten tässä voidaan kouluttaa entistä parempia myyjiä markkinoille. Kyllä, se on. Mahtavaa. Susta oikein huokuu sellainen into tähän asiaan. Ja Ilkka siellä odottelee kans, ja Ilkka odottelee kans siellä malttamattomana, niin haluatko sä Ilkka kertoa vähän sun taustasta? Sä oot myynnin konkari, sä oot ollut pitkään myös Salesforcelle aikaisemmissa myyntirooleissa, mutta sulla on myös sit vilpitön niin kuin tahto auttaa yrityksiä tekemään parempia asiakaskokemuksia, niin kerroks sä vähän sun taustoista? No joo, siis mä oon nyt tässä 15 vuotta ollut IT-myynnissä ja oikeastaan niin oppimisen kaari siinä aikana on aika huikea, jos ajattelee sitä, että mitä se myynti on ja asiakaslähtöisyys siinä, että niin kyllähän se niin kuin, jos me ajatellaan asiakaslähtöisyys ylipäätänsä ja miten me voidaan tehdä tai miten mä voin auttaa mun yrityksiäni menestymään, niin todennäköisesti se auttaa sitten niin kuin meidänkin yritystä, millä mä teen töitä, niin menestymään ja kasvamaan siinä rinnalla, että kyllähän se niin kuin pitkät asiakaskokemukset tai pitkät asiakassuhteet perustuu luottamukselle ja hyville kokemuksille. Et sitä kauttahan se on niin kuin erittäin tärkeää tässä omassakin roolissa, eli mä käytännössä vedän Suomessa niin muutamaa asiakastiimiä ja sitä kautta sitten niin kuin pyritään luomaan tätä hyvää asiakaskokemusta ja auttamaan meidän asiakkaita. Mahtavaa. Mä en malta odottaa, että päästään hyppäämään päivän aiheeseen syvällisemmin. Meillä on vähän tuon akateemisempi lähestyminen ja sitten meillä on käytäntö. Ja nimenomaan tullaan syventymään myynnin ja markkinoinnin kontekstiin. Niin miten on? Lähdetäänkö liikkeelle? Alatko Ilkka kurkkaamaan, että näyttämään vähän, että minkälaisia asioita te tuutte käymään lävitse seuraavan 3 vartin aikana? Joo, mennään ihmeessä asiaan. Ja kiitos tosiaan Jenny tästä aloituksesta, pohjustuksesta. Niin, käydään alkuun tässä vähän nopeasti läpi agendaa, että mitä me tänään tullaan käymään läpi. Ja me aloitetaan ihan niin kuin käsitteistä. Eli mitä tarkoitetaan asiakaslähtöisyydellä ja asiakaskokemuksella. Sen jälkeen me viedään vähän pidemmälle sitä niin, että niin mitä se itse asiakaskokemus tarkoittaa myynnin ja markkinoinnin kontekstissa. Eli luodaan vähän siihen ympärille freimiä. Ja lopussa sitten katsotaan niin kuin kaksi oikeastaan niin kuin mun mielestä mielenkiintoista ja tärkeää asiaa, niin kuin, että miten se asiakaslähtöisyys voi auttaa yritystä kasvamaan ja kasvattaa myyntiä. Ja sitten ihan lopuksi katsotaan niin kuin muutamia käytännön asioita, että miten sitä voitaisiin viedä ja parantaa eteenpäin. Joo, Paul, lähdetäänkö me tästä eteenpäin sitten liikkeelle ja otetaan nyt tuosta agendalta niin meidän ensimmäinen pointti, että mitä itse asiassa asiakaslähtöisyydellä ja asiakaskokemuksella tarkoitetaan? Tehdään näin, Ilkka. Joo, tietty näin, kun proffa on mukana, niin on hyvä lähteä käsitteet ensin purkamaan, että mistä me oikein puhutaan, ettei puhuta sitten, että yksi puhuu tästä asiasta, toinen puhuu tuosta asiasta, ja sitten yritetään keskenämme tulla johonkin lopputulokseen. Yleensä se ei oikein toimi kauhean hyvin. Eli siksi on ihan arkikielessäkin on hyvä mun mielestä ainakin lähteä sitä, että okei, mistä me oikein puhutaan. Ja nyt tehdään se, että katsotaan, mistä me puhutaan. Eli asiakaslähtöisyys ja asiakaskokemus, niin ne usein monet puhuu niistä kahtena eri elementtinä vähän, että no onko kumpi niistä on tärkeämpi ja mihin tulisi satsata. Oikeastaan se on ehkä niin päin voisi mieltää sen, että asiakaslähtöisyys on se, mistä lähdetään liikkeelle. Eli se on tavallaan liiketoiminnassa 2 lähtökulmaa. Sä voit lähteä liikkeelle niin, että sä mietit tuotantolähtöisesti, eli me tehdään jotain laitetta, jotain vempaita tai jotain palvelua, tuotetaan. Ja sitten meidän pitäisi löytää sille meidän osaamiselle, mitä me ollaan tuotettu tämä joku vempain tai laite tai palveluratkaisu, niin joku outputti, joku markkina, ja sitten pusketaan se sinne markkinalle. Toinen vaihtoehto, ja se on yleensä niin kuin se vanhanaikainen lähtötapa, ehkä ollut vähän enemmän se perinteisempi. Se on hyvä, jos myyt jotain bulkkituotetta, niin silloin se toimii, tai jotain peruskomponentteja tai rutiinihankintoja. Mutta jos lähdetään miettimään sitä, että nykypäivän maailmassa, varsinkin kun on kompleksia ratkaisuja myydään, asiakkaat on hyvin osaavia yleensä, siellä on monta päätöksentekijää mukana sen joukossa, niin kannattaa lähteä ehkä siitä liikkeelle, että okei, mitä markkina tarvitsee, mitä se asiakas tarvitsee noustaakseen sille tasolle, mikä he pyrkivät, tai saavuttaakseen tavoitteet, mitä toiveet ja unelmat, mikä heillä on. Ja se on taas se, niin kun, ja sitten mietitään, että miten me voidaan auttaa meidän kompetenssilla, meidän osaamisella, meidän kokemuksella heitä pääsemään siihen. Se on asiakaslähtöisyyttä, eli niin sanottua outside-in-ajattelua liiketoiminnassa. Se ei sieltä mietittäisi inside-out.
kaksi eri polkua, eri mindsettiä. Eli tämä on niin kuin se asiakaslähtöisyys ajattelu. Ja siitä sitten asiakaskokemus tietty johdetaan se, että asiakaskokemus, no molemmissa syntyy asiakaskokemus, riippumatta siitä kumman polun sä valitset. Mutta asiakaskokemus yleensä mielletään tärkeämmäksi silloin, kun puhutaan niin sanotun outside in -periaatteesta, eli asiakaslähtöisestä liiketoiminnan kehittämisestä ja myynnistä asiakaspalvelusta. Ja asiakaskokemus on taas se, kaikki, mitä asiakas joko itse suoraan kokee, saa yrityksestä tai siitä palvelun tarjoajasta, miten hän se kokee, etenkin miten hän se kokee, ei mitä. Myöskin se mitä on tärkeää, mutta etenkin se, että miten. Ja sitten myöskin se, että mitkä muut asiat siihen vaikuttaa, siihen kokemukseen. No siihen on tietenkin viestintä, mitä yritys tekee tai palvelun tarjoaja. Siihen on muut kokemukset, mitä muilla ehkä kanssakilpailijoilla, taikka partnerilla, taikka kumppanilla, tai työkollegilla, tai stakeholderilla on, taikka sitten jollakin muilla, jolta kysytään vinkkiä, joku inspiraatio lähde ehkäpä. Niin ne on semmoisia asioita, mikä se asiakaskokemus muodostuu näistä. Niin tässä onkin kivasti tässä slaidissa niin on kuvattu se, että mitä elementtejä siinä on. No, asiakaskokemus voi olla positiivinen, neutraali tai negatiivinen. Et se on vähän niin kuin up to you, että mitä sä haluat sen, mihin sä haluat keskittyä ja mitä sä haluat viedä sitä asiaa eteenpäin. Tässä on nyt esimerkki, jos lähdetään vasemmalta oikealle liikkeelle, niin on brändi. Brändi usein mielletään yrityksessä, perinteisesti on mielletty se, mitä 60-70, ensimmäisen öljykriisin jälkeen, kun alettiin markkinointia satsamaan, niin yhä enemmän rahaa ja mainontaan ennen kaikkea, niin mietittiin brändiä. Brändiarvo nousi tosi korkealle, että hei, satsataan siihen tosi paljon, kaadetaan rahaa brändäykseen, ja tehdään sillä sellainen brändi, että asiakas kokee sen tosi positiiviseksi. Sitten on. Nykypäivänä on todettu taas se tutkimuksissakin, että aika paljon vaikuttaa siihen se, että mitä se asiakas itse näkee ja miten hän kokee sen. Eli brändin rakentaminen ei ole yksisuuntainen katu, missä me sanellaan, että näin se pitäisi mieltä ja ymmärtää ja kokea se brändi, vaan asiakas kokee sen myös itse hyvin pitkällä. Se oli niin kuin ensimmäinen. Toinen on viestintä. No se liittyy siihen aika pitkällä, mutta se liittyy myöskin siihen, että miten me käytännössä viestitään asioita, vaikka sähköpostitse asiakkaalle. Heitetäänkö me joku räkänen yksilaineri sähköposti, missä ei ole tervehdys eikä myöskään lopetusta sille sähköpostille, eikä ehkä meidän nimeä ja yhteystietoja, asiakasjaisi, että keneltä tämä sähköposti tuli oikeastaan, mitä täytyy palata katsoa, kuka sen lähetti ja missä firmasta tämä on ja mikä tämä asia oikein nyt on. Se rakentaa huonoa asiakaskokemusta. Eli ihan perinteisesti tämmöinen, sitten suullinen viestintä tietenkin ja se, miten yritys toimii, kaikki tai governance-asiat myöskin, niin ne vaikuttaa siihen merkittävästi. Sitten on yrityksen toimintatavat. No tässä on niin hyvä esimerkki, kun katsoo meitä presidentin vaalia tuolla isossa Yhdysvallassa. Katsoo, että miten siellä eräs kandidaatti kaatoi kauheasti rahaa sen brändäykseen ja viestinnän kehittämiseen, että hänet on PR-agentuuri ja kaatoi sen muutama $100 miljoonaa rahaa ja sanoi, että hei, rakentaja on ollut tämmöinen imago. Ja että mä haluan näyttää tällaiselta. Ja sitten kun tuli ensimmäiset varsinaiset väittelyt televisiossa suoralähetyksessä, niin hän ei osannut oikein millään tavalla pelastaa itsensä niistä pihdeistä, mikä hänet asetettiin. Ja se taas oli niin kuin sellainen contradiction, mikä tulee sitten vastakkainasetteluun siinä, että mitä hän on rakennettu odotusasiakkaalle ja mitä hän sitten toteuttaa. Eli se on niin kuin käytännön toimissa myöskin tulee toi hyvin vahvasti esille, tuo kolmas pallukka siinä, että miten me oikeasti toimitaan. Ja yrityksen lähtökohdasta, kun miettii tai toimintatavassa, niin miten me myyjinä, miten sinä Ilkka, miten minä, kun mä oon myyjän roolissa tai asiakasvastuuroolissa, miten meidän toimitusketju, miten meidän projektimanagementti, miten meidän käyttöönotto, apu, miten meidän asiakastuki, kaikki nämä, miten ne viestii asiakkaalle ja jos tulee ongelmia, niin miten ne hoidetaan, niin tämä on tämä klassinen ongelma. Mutta myöskin yritysjohto, miten hän esiintyy tai he esiintyvät, niin nämä kaikki vaikuttaa sen tosi paljon. Sitten on se viimeinen pallukka, mikä tuossa slaidilla on tuotteet ja palvelut, on tietenkin se, että minkälaista tuotetta, minkälaista palvelua me oikein lähdetään rakentamaan. Nämä on niin kuin tosi, tosi tärkeitä asioita kaikki. On toki muitakin elementtejä, mikä vaikuttaa, mutta jos nyt kiteyttää näihin neljään, niin saadaan kivasti koppia siitä, että mitä asiakaskokemus ehkä pitää sisällään. Joo, tämä on aika mielenkiintoinen sillä, että ensin niin kuin luodaan mielikuva, viedään se mielikuva eteenpäin ja sen jälkeen lunastetaan se lupaus, millä silloin ollaan tavallaan tehty. Niin kuin ylätasolla vähän niin kuin ehkä miettien tuota asiaa. Kyllä se näin on. Olet ihan oikeassa. Siellä niin kuin hyvinkin paljon tulee sitten niin kuin asioita sen alle. Mutta silloin kun me valmistauduttiin tähän näin, niin me puhuttiin tuosta asiakaskokemuksesta ja me puhuttiin sellaisesta termistä kuin dark side. Joo, ja
Se oli mulle itselleni terminä uusi, mutta että ne, sen keskustelun pohjat, mitä me käytiin, niin se oli itse asiassa tosi mielenkiintoinen asia. Niin voisitko vähän kertoa siitä, että niin, mikä se asiakaskokemuksen pimeä puoli oikeastaan on? Joo, joo tosi hyvä, että otettiin tämä esille tässäkin. Yleensä perinteisesti me mietitään näin, että asiakaskokemuksen pitäisi olla ihan valtavan hyvä. Että se pitäisi olla niin, kuin niin iso, että asiakkaat haluaa oikeasti aina meiltä ostaa ja niin edespäin. Mutta siinä on se tavallaan tipping point, että koska se on jopa liian hyvä ja mitä haittaa siitä voi olla, että hyvin harva yritys, hyvin harva tutkija, hyvin harva asiantuntija edes koskaan tulla ajatelleeksi sitä, että se voi olla jopa liian hyvä. Ja kyse on nimenomaan siitä, että kannattaako rakentaa niin hyvää asiakaskokemusta aina ja joka paikassa. Se rajahyöty siitä voi olla sitten jopa niin kuin kääntyä itseä vastaan, että se maksaa enemmän kuin mitä se tuottaa. Ja tämä käsitys The Dark Side of Close Relationships oli itse asiassa artikkeli, mikä 2005 julkaisi tämmöisen kuin Anderson and Japp, yhdysvalloiset tutkijat. Ja he tutki sitä, että miten asiakassuhteissa niin voiko olla liian hyvä asiakassuhdetta ja mihin se johtaa. Ja tuli hyvin selkeästi siihen tulokseen, että kyllä voi olla liian hyvää, joka johtaa sitten usein esimerkiksi väärinkäytöksiin, johtaa siihen, että se osapuoli, joka on niinku tavallaan, jota tilataan jotain, niin partnerius on rakennettu, niin he voivat alkaa niinku, jopa huijaamaan siinä. Oli esimerkki tämmöistä automaalaamosta, missä autotehdas käytti automaalamoa ja korimaalamoa. Ja he sitten oli sopineet, että niin ja niin monta kerrosta perusmaalia, ja sitten tulee itse varsinainen maalipinta, sitten tulee lakkapinta siihen päälle, ja niitä pitää olla tietty määrä kerroksia. Sanotaan vaikkapa 5. Ja sitten huomaakin tämä kumppani siinä, että kun on hyvin läheinen kumppanuus, tietenkin niin kuin automotiiviteollisuudessa usein on. Mä oon itse ollut siinä 90-luvun puolivälissä automotiiviteollisuudessa, että tiedän jonkin verran asiasta ja alasta, niin siellä luotetaan todellakin syvästi siihen, että tämä toimitusketju toimii ja se verkosto, mikä on rakennettu, toimii. No siinä tapauksessa maalaamo, mutta kuitenkin kävi niin, että sitten pikkusen huijasivat ja jättivät 2 kerrosta maalaamatta ja sitä lakkaa siihen päälle. Ja jos jättää 2 kerrosta lakkaamatta, se ei kuulosta kovin radikaalille, mutta jos sä teet 10 000 autoja vuodessa, niin se on aika paljon maalia, säästetään sen aika paljon työaikaa ja niin edespäin. Loppukädessä sitä ei edes toimi, niin kuin asiakas huomannut, eikä loppukäyttäjäkään välttämättä vasta, kun sitten kun alkaa maali rapisemaan vähän liian nopeasti, kun on pessy autoa pikkusen. Eli tämä on niin kuin ihan klassinen tilanne. Joo. Sitten se, että mitä asiakaskokemuksesta? No asiakaskokemuksessa on ihan sama asia, että kyllä me sen huomataan, sä tiedät sen myynnin konkurina itsekin, että jos sä lähdet rakentamaan asiakkuutta todella niin kuin hyväksi ja siinä on se tietty pointti, jolla sä tiedät, että asiakas luottaa meihin ja 90% siitä niin kuin luottamuksesta on jo saavutettu ja siitä asiakaskokemuksesta on saavutettu ja noin about. Se 10% on lopullinen siitä, että sä saisit niin kuin 100% asiakaskokemuksen nyt ja aina rakennettua, niin se kustannus sille on aivan uskomattoman korkea. Pareto-efektistä tai ratiosta on puhuttu 80-20, mutta mä väittäisin, että siinä tulee vielä kovempi se, ehkä en tiedä kuinka paljon siihen menee sitä aikaa ja resurssia rahaa siihen viimeiseen 10% hiomiseen, että onko se edes tarpeellista. Usein huomataan se, että asiakas vaatii, että me nyt halutaan tämä ja muuten me ei olla tyytyväisiä. Sä tiedät, sä oot tavannut tämän tyyppisiä asiakkuuksia ja minäkin olen tavannut ja tapaan niitä jatkuvasti edelleenkin, kun Toni Jalka on yritys ja liikemaailmassa mulla edelleenkin. Niin eihän se ole tyhmä, joka pyytää, vaan ehkä se, joka antaa saamatta sitä vastinetta. Eli jos sä aina vaan annat, niin jossain vaiheessa sä huomaat sen, että sun myyntimarginaalit tulee laskemaan ja sun voittomarginaalit laskee ja kuihtuu sitten kuin rusina. Ja jossain vaiheessa sitten ei ole jäljellä yhtään mitään. Ja asiakas saattaa olla todella tyytyväinen, mutta itse asiassa he ei oikeastaan tarvitse edes niin kovaa asiakaskokemusta. Tällöin puhutaan sitten niin kuin the dark side of asiakaskokemuksesta, eli pimeästä puolesta. Siinä on lukuisia esimerkkejä tästä, mitä se voidaan tehdä. Sulla varmaan itselläkin niitä tulee jo mieleen tässä muutamia. Joo, kyllähän. Muutamia, missä olet nähnyt näitä. On ilman muuta niin kuin varmaan ehkä ei. Parhaimmat asiat, mistä tulee mieleen se, niin on sitten totta kai ura alkupuolelta, kun tietenkin oli nuori myyjä ja ei ollut niin paljon kokemusta ja varmaan ollut niin paljon itseluottamusta siinä vaiheessa, kun ollaan neuvottelutilanteessa, niin varmaan pikkasen helposti antoi tiettyjä asioita sitten asiakkaalle. Et siinä ei ollut sellaista
Mä näen niin neuvottelutilanteet ja muutkin ehkä enemmän sille, että siinä pyritään hakemaan niin sitä pistettä, missä me ollaan kumppaneita. Että siitä oikeasti molemmilla on selkeä päämääränpää, mihin mennään, ja molemmat pyrkii niin kasvamaan siinä kumppanuuden yhteydessä. Et enemmänkin kuin neuvottelu suoraan, että te olette tätä mieltä, me ollaan tätä mieltä, ja kun pitäisi nyt voittaa. Eihän se ole se tavoitetila siellä, vaan se on se kumppanuuden rakentaminen. Voidaan mennä eteenpäin siinä matkassa yhdessä. Just näin. Ja jos kun miettii, mä oon myöskin kouluttanut ja valmentanut noita ostajia, ammattiostajia jossain vaiheessa muutama vuosi taaksepäin. Mä tein sitäkin leipätyökseni, kun oli vielä aikaa siihen, mutta nykyään ei enää oikein ole, vaan mä keskityn myyntiin ja asiakkuuksien kehittämiseen taas myyjän ja palveluntarjoajan puolelta. Yksi ihan klassinen tämmöinen neuvottelutaktiikkahan on se, että pyydetään, eli ostajan puolella neuvottelutaktiikka on tietty perinteinen on se, että mietitään, että pitää hintaa saada alaspäin, mutta sitten on toinen se, että pitää saada palvelun tasoa ylöspäin. Eli sehän on ihan neuvottelutaktinen asema, että käytetään myöskin sitä, että me halutaan partneroitua teidän kanssanne. Ja jos silloin palvelun tarjoaja ei ole tarpeeksi silmät auki ja osaa lukea sitä tilannetta ja analysoida myöskin, ennen kaikkea analysoida sitä, että minkälainen hankinta me ollaan, tai minkälainen tämä hankinta on tälle kyseiselle asiakkaalle tässä tilanteessa. Niin jos se on rutiinihankinta, niin kovin syvää partnerointia siinä tuskin tarvitaan silloin, jos on hyvin helposti vaihdettavissa se palvelun tarjoaja ja se tuote, mitä ollaan hankkimassa, mitä ostetaan ostamassa. Mutta jos puhutaan strategisista hankinnoista, niin kyllä, se on ehdottomasti silloin tärkeä. Silloin tulee myöskin pikkusen niin kuin kysyä asiakkaalta myöskin ja ostajalta, että mitä se tarkoittaa teille, mitä partnerius teille tarkoittaa. Tullaan takaisin siihen määritelmiin, että määritellään, mistä ollaan puhumassa. Joo. Ja niin kuin sanoit, niin juniorimyyjät usein tekee sen virheen, että ne lähtee rakentamaan aivan jäätävän hyvää asiakaskokemusta, vaikka se ei ole tarpeellista edes. Joo, hyvä. Mutta hei, niin siirrytään meidän agendalle eteenpäin ja sitten voitaisiin miettiä tätä vähän sen kontekstiin, että mitä se asiakaskokemus itse asiassa tarkoittaa myynnin ja markkinoinnin ympärillä. Niin, mitä päätöksiä se herättää sulla, Paul? Joo, tämähän on tämmöinen klassinen niin asiakaskokemus, tai sanotaan myynnin ja markkinoinnin kontekstissa. Myynnin ja markkinoinnin usein nähdään semmoisena suuryrityksiä Jenkeissä varsinkin, kun on eri funktiot, on markkinointi ja sitten on myynti, jossa vaiheessa on tuotehallinta ja tuotanto ja R&D ja finance ja niin edespäin. Niin usein siellä on se, että mielletään tutkimuksessa ihan selkeästi, on tämmöinen tutkimusalue, joka keskittyy myynnin ja markkinoinnin ongelmaa ja problematiikkaa niiden tavallaan keskinäiseen kahnaukseen ja kiinasteluun. Suomessa sitä on ehkä vähemmän. Täällä ei ehkä markkinointiin satsata samalla tavalla kuin Jenkeissä, ja myynti on taas vähän erilaista kuin Jenkeissä, mutta siitä huolimatta. Niiden yhteistyö ja toiminta on huomataan toistuvasti, että markkinoinnin ja myynnin yhteistyö on vähän ontuvaa. Ja Jenkkitutkimuksessa jopa huomattu se, että 90% strategisista markkinointihankkeista epäonnistuu, mitä asiakkaisiin kohdistuu, koska ne ei toteudu käytännössä. Eli usein on niin päin, että markkinointia mitataan liidien perusteella, kuinka paljon liidejä he tuottaa, sitten he heittävät ikään kuin sen muurin yli, näkymättömän muurin yli sen myyntipuolelle ja myyntipuolen henkilöstön pitäisi ottaa koppi siitä asiasta ja viedä sitten se asia eteenpäin maaliin ja tehdä kauppaa ja saada kaikki tyytyväisiksi siinä. Niin tässä on niin kuin tutkittu tätä asiaa pitkälle, että mistä nämä johtuu nämä ongelmat, että tämä problematiikka, me ei nyt mennä siihen, se on ehkä toisen kerran juttu. Kyllä. Mulla on asiantuntija Proffa Jenkeissä kaveri, joka on nimenomaan keskittynyt tähän sliceen, siihen myynnin ja markkinoinnin ongelmaan. Mutta asiakaskokemus, voidaan vaan ajatella, että mitä se asiakaskokemus vaikuttaa silloin, jos markkinointi, sanotaan vaikka some, markkinointi, ehkä yhtäläisyysmerkki tietyllä tasolla niissä, rakentaa tietynlaisen odotuksen asiakkaalle. Ja lupauksen, arvolupauksen, value proposition asiakkaalle, eli arvolupauksen siitä, mitä me ollaan toimittamassa heille. Sitten se menee ja asiakas ostaa sen ajatuksen, sitten meillä myynti on heihin yhteydessä jollakin tavalla, ja sitten se kokemus onkin vähän erilainen. Se dippaakin yhtäkkiä, tai sitten se nouseekin. Ja sitten taas siinä ketjussa eteenpäin, kun mennään toimituksia ja niin edespäin, niin se kokemus saattaa olla hyvin erilainen. Tämä on se ongelma, että se asiakkaan kokemus ei ole niin, että no nyt mulla on kokemus markkinoinnista, ja nyt mulla on kokemus tästä myynnin toiminnasta, nyt mulla on kokemus toimituksesta tai projektihallinnasta tai designista, ja sitten mulla on kokemus toimituksesta, ja sitten mulla on kokemus jälkimarkkinoinnista ja hoidosta ja koulutuksesta. Niin asiakas sillä tavalla mietii. Me mietitään tuolla tavalla, vaan me mietitään sitä kokonaisuutena, että miltä
tämä kyseinen yritys nyt, miten he performoi? Ja jos siellä tulee tämmöisiä gäppejä, että niin kuin tuntuu, että välillä dippaa yhtäkkiä se kokemus, niin meille tulee epävarmuus. Ja epävarmuus on huono kaupankäynnissä, niin kuin hyvin tiedät. Jos asiakas on epävarma, niin kauppa ei taida oikein syntyä aika kovin helpolla. Tässä on niin kuin se ongelma. Yksi niistä on mittarit, ne mitataan eri tavalla. Niitä kyseisiä funktioita, vaikkapa myynti ja markkinointi, ja toisessa mitataan ehkä liidejä enemmän, niiden rakentaminen, toisessa rakennetaan sitten, tai mitataan sitten taas myynnissä, mitataan enemmän, mitä se tulos on, myyntitulos, ja asiakkuuksien määrä, ja asiakkuuksien kannattavuus, ja niin edespäin, niin edespäin. Eli tässä pitää olla kieli keskellä suuta hyvinkin tarkkaan, että mitä me ollaan oikeasti tekemässä, mitä me halutaan saavuttaa. Ja yksi konkreettinen tapa siitä, mitä parantaa, sitä mä tiedän, että kaikki kuulijat haluaa tietää, mitä pitäisi tehdä asiat, niin se on se, että aikaisessa vaiheessa, kun aletaan speksaamaan että ylipäätään miettimään, että hei, miten me voitaisiin rakentaa asiakaskokemusta, mitä meidän pitäisi tehdä niin, että asiakas kokisi, että hei, tälle yritykselle kannattaa tulla hakemaan tätä asiaa, että he on se oikea go-to-osoite tässä, niin on nimenomaan se, että ottaa myynti ja markkinointi ja tuotehallinta myöskin aikaisessa vaiheessa yhteen, istua yhteen ja miettiä, että hei, millä tavalla tämä voidaan tehdä yhdessä niin, että oikeasti johtaa sitten toivottuihin tuloksiin. Ja tässä on niin kuin se, että otetaan asiakkaan näkökulmassa, eli niin kuin ihan tässä ensimmäinen bullet point, otetaan asiakkaan näkökulman rohkeasti, että mitä tämä tarkoittaa asiakkaan perspektiivistä näkövinkkelistä. Eli me otetaan asiakkaan hattu tavallaan päähän, kävellään hänen jaloissaan, tai hänen jaloissaan, vaan hänen kengissään kävellään jonkin aikaa, mietitään sitä, miltä tämä oikein tuntuisi, mitä tämä toimisi, mitä heidän toiveensa, tavoitteensa, odotuksensa, unelmansa on. Ja sitten lähdetään miettimään myynnin ja markkinoinnin yhteistyötä, että miten sitä voidaan oikeasti kehittää. Ja se on nimenomaan tämä ensimmäinen bullet point on niin kuin tosi tärkeä viesti ja askel siihen suuntaan. Sitten on yhteiset KPIt, on tietty siis mittaristo, millä mitataan menestystä, millä mitataan asiakaskokemuksen kehittymistä. Siinä on erilaisia mittareita olemassa tietenkin. Ja piti mainostaa tässä kovin yhtä pelkästään, mutta on uusia mittareita ja se on ihan ok, että jos se toimii teillä, rakas katsoja, teidän yrityksessä toimii se, mitä te käytätte, niin hieno juttu, mutta jos se ei toimi, niin kannattaa kyllä ehdottomasti kokeilla jotain muutakin, ne aina kannattaa kyseenalaistaa, että onko meillä oikeat mittarit käytössä. Ehkä kolmas bullet pointti tässä on se, että merkityksellisyys, eli pystytäänkö me rakentamaan asiakkaalle semmoinen kokemus, että joo, tämä palveluntarjoaja, tämä henkilö, tämä tiimi, tämä on se, joiden kanssa mä haluan tehdä myöskin asioita, koska se on mulle tärkeää asiakkaana, mulle tärkeää, he ymmärtää se tärkeyden, mikä sille mulle on, mun liiketoiminnalle, ehkä mun omille aspiraatioille, mitä mä haluan saavuttaa mun työssäni ja mun urallani, niin silloin me ollaan niin kuin oikealla polulla. Koska jos me tehdään tämä klassinen virhe, että markkinointi tekee tietyn kampanjan, sitten myyjät menee sinne asiakkaalle, ja mä kuulen tätä jatkuvasti, ja sä oot varmaan, joka kuuli ihan samaa, että myyntikaverit tulee sitten menee asiakkaalle asiakas, että joo, hei, mä kuulen, että teillä tehdään tämmöistä ja tämmöistä, että tosi mahtavaa, että toimiiko se käytännössä? Sitten myyjä sanoo, että no niitä, se on sitä markkinointihömppää nyt, mitä sieltä kuutiosta laitetaan. Silloin, jos myynti ja markkinointi nullifioi toisiansa, eli puhuu toistensa päälle, taikka vastakkain asettelua syntyy, niin asiakkaalle herää, silloin nullifioidaan asiakkaan kokemusta myöskin. Ja se on tosi huono juttu. Epävarmuus vaan kasvaa ja liiketoiminta todennäköisesti dippaa. Täytyy tunnustaa, että on joskus syyllistynyt ihan samaan, että niin se on sitä markkinoinnin hömppää, mutta että, niin se on ollut mukava huomata, että se on kuitenkin nykypäivänä hyvinkin paljon aletaan mennä niin samoihin toimintaympäristöihin myynnin ja markkinoinnin kanssa, jolloin oikeasti me tiedetään, mitä molemmilla puolilla sitä vanhaa kuilua tehdään. Ja tämähän on se yksi niin iso asia totta kai, mitä me pyritään saavuttaa, että me saadaan jonkunnäköinen ympäristö, missä ne asiakkaat tai asiakkaat, vaan myynti ja markkinointi voi toimia yhdessä. Että ei enää käsiteltäisikään omina organisaatioita niin pelkästään. Just näin, ja siinä on niin kuin, hyvänä pointtina myöskin että millä tavalla saadaan toteutettua se niin kuin käytännössä se työ. Ei vaan, että puhuttaisiin, että okei, näin haluttaisiin tehdä, vaan tehdään sitä oikeasti. Lähdetään rohkeasti sitä asiakkaasta liikkeellä. Mietitään sitä, mitä se herättää asiakkaalla. Se on niin mun mielestä ehdottomasti tärkeä pointti, mitä kannattaa tehdä ja vahvasti viedä eteenpäin omassa organisaatiossa. Kyllä. Sillä päästään niin hyvin tuloksiin. Siitä voitaisiin puhua koko päivä tästäkin aiheesta, mutta ei kuitenkaan tehdä sitä. Joo. Ei. No nyt me päästiin vähän tuohon markkinoinnin ja myynnin yhteistyöhön ja asiakaskokemukseen. Niin
sitä me oli niin loppujen lopuksi ajattelin miettimään sitä, että niin, mitä se itse asiassa tarkoittaa myynnille, kun me parannetaan sitä asiakaskokemusta, minkälaisia asioita siellä voisi tulla. Eli mietitään sitä, että niin, miksi me tästä puhutaan. Ja se syyhän on oikeastaan se, että niin me halutaan loppujen lopuksi niin kasvaa itse yrityksinä ja totta kai saada meidänkin asiakkaat menestymään. Et miten tällä itse asiassa voitaisiin vaikuttaa siihen itse myynnin tulokseen? Joo, eli tämä kysymys, että miten voidaan asiakaslähtöisyydellä kasvattaa myyntiä. Sehän on tietty se niin tuhannen taalan kysymys, mitä kaikki varmaan haluaa kuullakin tässä, että no miten se oikeasti tehdään, kertokaa nyt, niin kuin, mitä minun pitäisi tehdä. Ja siitä on niin hyviä tuloksia tutkimuksessa, siitä on hyviä tuloksia käytännössä. Moni meistä tietää omasta yrityksestä, mikä on toiminut, mikä ei ole toiminut. Mutta jos sitä lähtee liikkeelle, että no mitä voidaan tehdä, niin konkreettisia steppejä, mitä voidaan tehdä. Lähdetään ensin liikkeelle siitä, mitkä asiat on niin tärkeitä. Minulla on tuossa pikkusen muistiinpanoa, mitä tulee, kun seuraavalla slaidilla ehkä tulee siitä. Eli mitä voidaan kasvattaa myyntiä? Niin vuorovaikutus myyjän ja kautta tiimin, myyntitiimin ja asiakkaan tiimien välillä. Onko se merkityksellistä? Tässä, mitä tämä tarkoittaa? Tämä ei mitään mambo-jumboa, vaan tämä tarkoittaa sitä ihan käytännössä, että nykyään meillä on ei ole niin, että olisi point to point, että olisi ostaja ja myyjä, jotka niin kuin keskustelee keskenään vaan ja tekee kauppaa, vaan siellä on tiimi, ostajilla on tiimi, siellä toimii eri henkilöitä siinä tiimissä mukana, niillä on eri roolitus siinä, ja sitten meillä vastaavasti taas myynnissä erilainen tai tiimi, joka toivottavasti vastaa siihen tarpeeseen, mitä asiakas hakee ja mitä he on niin kuin rakentamassa. Jokaisen näistä pointin, mitä me rakennetaan, toivottavasti Mikki ei sahaa tähän kaulukseen, mutta se, että jos me rakennetaan point-to-point liiketoiminnasta lähtien, halutaan rakentaa sitä liimaa ja vahvistaa sitä liimaa asiakkaan väliin, me rakennetaan useampi kosketuspiste asiakkaan organisaatioon meidän organisaation välillä, niin jokainen näistä pisteistä pitäisi olla, niin kuin, jokaisessa pitäisi kokea jotain, että välittyä asiakkaalle se, että tämä yritys ja tämä tiimi ja tämä kyseinen henkilö, jonka kanssa mä oon nyt tekemisissä, on se henkilö, johon mun tulee olla yhteydessä, johon mä haluan olla yhteydessä, joka ymmärtää mun yrityksen tarpeet, mun funktion, eli mun osaston tarpeet, mun johtajana olemisen tai päätöksentekijänä tarpeet, ja sitten ehkä myöskin mun henkilökohtaiset aspiraatiot kautta unelmat, mitä mulla sitten on. Ehkä se onkin se kauppa mulle tärkeä mun urakehitystä varten. Ja jos vastapari sen ymmärtää, niin silloin ollaan paljon pidemmällä kuin, että jos vastapari vaan ajattelee, että tänne pitää vaan myydä jotain äkkiä sisään tähän firmaan. Eli oikeasti miettiä sitä niin kuin roolituksen kautta, sitä asiakkuutta, niin kyseisen henkilön siinä päätöksentekoryhmässä, ja myöskin miettiä, mikä hänen ammatillinen näkemyksensä on, ja mikä hänen myöskin henkilökohtainen kulmansa siihen kyseisen asian hankintaan on. Silloin ollaan niin kuin aika pitkällä. Se olisi mun mielestä vuorovaikutus ja tietty vuorovaikutustaidot ja kaikki nämä, mutta vuorovaikutustaidolla ei tehdä yhtään mitään, jos ei ymmärrä sitä bisnesproblematiikkaa ja sitä tavoitetta, mikä sillä organisaatiolla ja sillä henkilöllä ja sillä kyseisellä funktiolla on myöskin hänellä itsellään. Eli ei saisi lähteä siihen, että koulutaan kaikesta tosi lipeviä ja hyviä puhujia, jos tämä sisältö jää sitten ontuvaksi. Sellaisen kysymyksen, että monesti puhutaan tässä vuorovaikutussuhteessa siitä, että asiakkaan haastaminen ehkäpä. Niin miten sä näet sen, että koska on tavallaan haastamista, on visioiden luomista ja muuta, niin miten se tuohon vuorovaikutussuhteeseen liittyy sun mielestä? Vaikuttaa, tai liittyy hyvinkin, liittyy aika keskeisesti, kunhan ei mennä yli siitä, ettei nojata liikaa ja laskeuduta mahalleen. Koska tässä oli jokunen vuosi taaksepäin, niin tuli tämä haastava myynti, en nyt viitti sitä kirjaa tässä kirjailijaa mainita, mutta tuli tämmöinen haastava myynti, jenkkikirjallisuus. Ja sitten kaikki lähti juoksemaan siihen suuntaan, tai moni lähti juoksemaan organisaatioon, että hei, nyt aletaan haastamaan asiakasta ihan, ihan loputtomiin. Mutta siinä on just se ongelma, että jos sä haastat ja haastat asiakasta, jossain vaiheessa asiakkaalla ehkä tulee sitten, mutta kiitos, mutta mä en tarvitse tätä kaikkea haastamista, että mä tarvitsisin ratkaisuja nyt, mä tarvitsisin apua. Ja sitten on myöskin se, että minkä tyyppinen hankinta on kyseessä jälleen kerran. Onko se kompleksi hankinta, no silloin kannattaa ehkä vähän haastaa, mutta jos on hyvin simppeli, yksinkertainen vaikka raaka materiaali, ei silloin kannata kauheasti lähteä haastamaan. Et jos on kyse raakaöljystä vaikkapa, niin se on raakaöljy, ei se sitä muuta sen kummemmaksi.
Et kieli keskellä suuta siinäkin, jos mennään haastamaan asiakasta liikaa, että ettei mennä niin kuin yveriksi. Tämä oli yksi pointti. Sitten toinen on tämä positiivinen asiakaskokemus. Eli positiivisessa asiakaskokemuksessa nähdään ja tutkimuksissakin on nähty se, että minkä takia pitäisi olla positiivinen asiakaskokemus. Kun taas ei se tarkoita sitä, että se pitäisi olla rypytön se asiakaskokemus ja asiakassuhde myöskään. Itse asiassa parhaimmat asiakassuhteet tutkimusten mukaan Huokias on kirjoittu, siitä oliko se 86 jo kirja siitä asiassa, ruotsalainen tutkija, alan asiantuntija, niin kirjoitti kirjan siitä, että parhaimmat asiakassuhteet syntyy itse asiassa siinä, kun on vähän haastetta, on vähän ongelmia asiakkaan kanssa ja niitä yhdessä lähdetään ratkaisemaan. Eli positiivinen asiakaskokemus ei välttämättä tarkoita sitä, että se olisi ongelmatonta ja täysin saamatta, että niin kuin kaikki menisi niin kuin plain vanilla pelkästään. Se on yksi pointti. Ja se johtaa pidempikestoisiin asiakassuhteisiin tutkimusten mukaan. Eli jos katsoo vaikka NPS, Net Promoter Score, mittarilla mitattuna, 9 ja 10 on ne, mitä katsotaan, 8 ja siitä alaspäin ei juuri katsota, koska ne koetaan huonoksi. NPS on, niille, jotka ei tiedä, niin NPS on se, että miten halukas tämä kyseinen asiakas olisi suosittelemaan meitä jollekin toiselle. Net Promoter Score. Niin ainoastaan 9 ja 10 niin mielletään sieltä, että ne on niin oikeasti, sitten ollaan oikeasti kohdallaan sen asiakaskokemuksen kanssa. Ne, jotka antaa 9 ja 10, niin niiden tutkimuksissa niiden osto jatkuvuus meidän kanssa, niin ostaa meiltä pidemmän ajan, jos on vaikka tämmöinen niin jatkuva subscription-tyyppinen kaupankäynti, niin he ei terminoi sitä meidän kanssa, vaan jatkaa hyvin paljon pidemmän, vuosia pidemmälle, kuin että jos on siellä niin nelosen, vitosen päässä sitä skaalaa. Eli tämä on niin ihan konkreettisia tuloksia on tästä, tai löydöksiä. Sitten positiivinen asenne yritystä kohtaan, niin sekin on se, että jos he kokee, no sanotaan niin, että kukaan ei halua ostaa joltain, josta ei kauheasti pidä. Se on niin kuin lähtökohta. Jos me voidaan valita joku toinen, niin me varmaan tehdään se. Mutta positiivinen asenne yritystä kohtaan, eli mitä korkeampi meillä on se kokemus siitä, että me halutaan myöskin suositella tätä yritystä, sitä enemmän me ollaan halukkaita maksamaan. Eli jos me koetaan, että tämä on meille, ymmärtää meidän tilannettamme oikeasti, ja se on sitten kyseessä on hankinta, mikä on meille tärkeä meidän liiketoiminnalle, niin tai meidän elämässä, vaikka yksityisihmisinä, jos ei puhuta pelkästään B2B:stä, niin asiakkaat on halukkaita maksamaan siitä enemmän. Se nähdään monessa kulutustuotteessa, se on helppo mieltää, koska me kaikki ostetaan jotain kulutustuotteita, investointihyödykkeitä, mutta myös yrityksissä on ihan sama, että jos miettii niin, että jos sulla on toimintaketjuvarmuus on parempi ja asiakas mieltää, että se on parempi, tai vaikkapa he kokee, että se on parempi, riippumatta siitä, onko se faktisesti sitä, niin on halukkaita maksaa pienen preemion siitä, kun että ne ottaa sen riskin ja tuntee vähän, että on vähän epävarma toimittaja. Epävarmuus voi olla vain ihan henkinen tai tämmöinen mentaalinen ulottuvuus siinä asiassa. Joo, nämä oli niinku tämmöisiä niinku pikaisia juttuja siihen, että miten sillä voidaan ja miten se voi vaikuttaa myynnin kasvamiseen. Siis ihan selkeästi. Siitä on tutkimustuloksia, vaikka kuinka paljon nyt alkaa olemaan. Joo, hyvinkin mielenkiintoista. Ja toi niinkun, positiivinen asenne yritystä kohtaan, niin mistä se niinku tulee? Eli siis miten me voidaan luoda se positiivinen asenne meidän yritystä kohtaan? Onko se justiinsa nämä kaikki asiakaskokemukset, mitä käytiin tuossa aikaisemmin läpi, vai onko siellä vielä jotain, niin kuin, mitä sen puolelta tulee? Koska niin kuin, se on kuitenkin asia, mihin on hirveän vaikea ehkä niin kuin, havainnoida sitä, mitä siellä toisella puolella tapahtuu. Me siirrytään tähän kolmanteen aiheeseen itse asiassa nyt kauniin laitoksi kohti muutosta. Ja tässä tai oikeastaan se, että miten asiakokemusta voidaan parantaa käytännössä, jos mennään niin enemmän siihen, että saadaan kuulijoille vähän enemmän lihaa luiden ympärillä, niin kuin suomeksi sanotaan, on miten oikeasti lähtee rakentamaan sitä, miten se tarkoittaa käytännössä, koska mun mielestä ehkä tähän kautta saat satsata vähän enemmän aikaa. Ensimmäinen niistä on se, että ei pelkästään puhuta sitä. Me nähdään jatkuvasti sitä, kuinka yrityksessä satsataan siihen, että toimitusjohtaja esimerkiksi sanoo vuosikatsauksessa sijoittajille ja niille muille, jotka sitä lukee, stakeholderille, että me satsataan asiakkuuksia. Asiakas on meille tärkeä resurssi ja tärkeä sitä ja tätä ja tota. Mutta näkyykö se käytännössä? Näkyykö se oikeasti siellä asiakkaan rajapinnassa, missä asiakaskokemus rakentuu?
se osittain rakentuu siitä, että miten me johto lupaa markkinoille, mikä se arvolupaus korkealla tasolla, korporaattitasolla on niin kuin markkinoille, mutta lunastuuko se? Ja tästä voidaan niin kuin lähteä liikkeelle se, että mietitäänkö me oikeasti asiakasta? Onko se asiakas oikeasti se, joka on fokuksessa meidän liiketoiminnassa? Onko meillä kuitenkin se inside-out-ajattelutapa, vai ollaanko me oikeasti lähdetty siihen outside-in lähtökohtaan niin kuin liiketoiminnan eteenpäin viimeisessä liiketoiminnan pohjana ylipäätään? Onko se millä platformilla me oikein seistään? Ja tämä on niin kuin se ensimmäinen pointti, että asiakas, ei vaan, että asiakas on king, customer is king, koska se ei välttämättä ole ihan niin yksijalkoista, mutta se, että pyritäänkö me lähtemään sitä asiakkaan lähtökohdasta liikkeelle, se asiakas voi olla väärästä oikeassa, koska joskus me tiedetään aika usein, me ollaan parempia siinä kompetenssissa, mitä me tarjotaan asiakkaalle. Me tiedetään sitä usein enemmän kuin asiakas tietää, vaikka joskus saattaa olla, että asiakas luulee, että hän tietää enemmän siitä asiasta. Se on ihan ok, mutta meidän tehtävä on silloin vähän auttaa heitä. Mutta ollaanko me lähdetty siitä asiakkaan lähtökohdasta liikkeelle? Se on se ensimmäinen pointti. Toinen pointti on se, että onko meidän johto yrityksessä toimitusjohtajan tai omistajan lisäksi ja tai omistajan ja hallituksen lisäksi, niin lähteneet oikeasti siihen, onko siitä tullut osa tapa johtaa yritystä. Eli näkyykö se myyntijohdossa, näkyykö se tai toimitusjohtajan tasolla, COO-tasolla, näkyykö se myyntijohdon tasolla, näkyykö se markkinointijohdon tasolla, et cetera, toimitusketjun johdon tasossa, niin onko se omaksuttu tämä koko ajatus? Ja jos ei ole, niin kannattaa lähteä miettimään, että no minkä takia sitä ei ole lähdetty omaksumaan. Tämmöinen vanha sääntö on, tai vanha sanonta Jenkeissä ainakin, että you get what you measure, eli saat sen, mitä mittaat. Eli jos mittaat vaikkapa lyhytnäköistä kaupankäyntiä, kvartaalitasosta kaupankäyntiä, jos se myyntisykli onkin pidempi esimerkiksi, niin sitten saat sitä lyhyttä kauppaa. Jos sä mittaat vaan pitkää kauppaa, niin se on saa pitkää kauppaa ja pitkällä aikavälillä syntyviä asioita. Mutta mikä se on se mittaristo, mitä käytetään evaluoimaan johtoa, esimerkiksi tässä tapauksessa, mitkä on ne johdon työkalut, mitkä on ne kompetenssit, mitä heillä on annettu eväksi. Osaako he ylipäätään sitä omaa työtään muuttaa, vaikka tehdä transformaatio tuotantolähtöistä toimintatavasta, asiakaslähtöisen toimintatapaan. Se voi olla, että sen pitää tehdä radikaalia muutoksia yritykseen. Mä tiedän yrityksen Ruotsissa, joka vaihtoi toimitusjohtajan sen takia, koska omistajat koki, että tämä ei toimi muulla tavalla. He yritti parhaansa, mutta joutui tekemään radikaaleja muutoksia. He teki paljon muutakin, aivan valtava hieno yritys nykyään. Ja. Tämä on toinen pointti. Kolmas on sitten se organisaatio, eli jälleen kerran tullaan siihen kiinni, että näkyykö se käytännössä. Näkyykö se siinä, että miten organisaatiota johdetaan, miten heitä mentoroidaan, miten heitä coachataan eteenpäin, miten he coachaa toinen toisiansa, miten he tukee toinen toisiansa, vai tukeeko ylipäätään? Jos tukee, niin onko se asiakaslähtöistä se tukeminen, vai onko se niin, että kuitenkin sniikataan sinne vähän kulissien taakse ja supistellaan siellä sitten, että kuiskaillaan keskenään, että nyt saa sitä sanaa, kuiskaillaan keskenään, että hei, miten me voitaisiin kuitenkin kaupata vähän enemmän sinne kuin mitä asiakas haluaisi ostaa. Eli ollaanko me puhtaat jauhot pussissa vai ei. Eli nämä kaikki niin on asioita, mitä voidaan parantaa yrityksessä ihan selkeästi. Eli muutama tämmöinen asia, mitä mä haluaisin nostaa pintaan, on se mindsetti. Ihan perinteinen, lähdetään mindsetistä liikkeelle. Onko meidän asiakas näkökulma, niin mitä me oikein ollaan tekemässä? Ymmärretään asiakkaan liiketoiminta, ei pelkästään liiketoiminta heidän bisneksessä, mutta se myöskin se ympäristö, missä he tekevät työtä. Mikä heidän ekosysteemi, mikä heidän asiakaskuntaansa on, mikä heidän partneriverkostonsa vaatii, heidän odotukset, toiveet, unelmat, miltä maailma tulee näyttämään vaikkapa 5 vuoden kuluttua. Ollaanko me kiinnostuneita siitä, millä meidän asiakkaan liiketoiminta näyttää 5 vuoden tähtäimellä tai horisontin takana, mitä siellä näkyy jo nyt, vaikkapa standardisointi, säädöksiä, mitä ollaan työstämässä eri aloilla ja vastaavia, niin miltä ne tulee näyttää, miten ne vaikuttaa meidän asiakkaan liiketoimintaan. Tietääkö he sen, vai kannattaisiko meidän kertoa heille, että hei, by the way, teidän kannattaisiko miettiä tätä, tai mietitään yhdessä tätä asiaa, että miten se vaikuttaa teidän liiketoimintaan vaikkapa 7 vuoden tähtäimellä, ja niin edespäin. Strateginen suunnittelu on sellainen, mitä usein tehdään yrityksessä tosi paljon. Aina kesäisin on strateginen suunnittelu, jostain ihmeen syystä, mä en tiedä minkä takia, mutta monessa suomalaisessa yrityksessä ainakin strategiasuunnittelua tehdään tuossa kesän aikoihin. Sitten mennään lomille ja tullaan syksyllä takaisin töihin ja jatketaan siitä, mikä jäätiin sitten keväällä. Aika useissa tapauksissa pikkusen on vähän ilkeä, mutta kuitenkin. Niin
siitä johtaa selkeät prosessit ja selkeät strategiat, mitä se tarkoittaa korporaattistrategia, tarkoittaa markkinoinnin, myynnin, toimituksia ja niin edespäin strategioissa. Ja onko ne linkittyneet yhteen vai onko ne erillisiä siiloja, missä me toimitaan. Perinteistä ajattelua on tosi paljon vielä. Mä sanoisin niin, että tosi moni yritys haluaa siirtyä sinne asiakaslähtöiseen toimintatapaan, mutta mä näen vielä niin kuin valtaus. Varmaan 80 yrityksistä, mitä mä tapaan, niin rohkeasti myöntää, tai sitten mä huomaan aika nopeasti, että ne ei ole vielä päässyt sinne asti. Että muutama on niin kuin transitiopisteessä, ja jotkut on niin kuin saavuttaneet sen pointin vielä, tai jo. Keskustellaan asiakkaan kanssa. Se on niin kuin tärkeä juttu, että ihan rohkeasti keskustelemaan asiakkaan kanssa ja kysymään heidän liiketoiminnastaan aidosti kiinnostuneena, mitä te haluatte saavuttaa, mitkä on teidän unelmat, mitä te tavoittelette, paitsi nyt tietty joku tietty luku, mutta mitä muuta te haluatte saavuttaa teidän markkinoilla. Tämmöisiä asioita niin kuin nousee pintaan. Mulla on pitkä lista tässä asioita, mutta mä luulen, että in the interest of time, niin ei välttämättä ehditä käydä niitä kaikkia läpi, mutta nämä on niitä, mitä mä valmennan ja koulutan yrityksiä, nimenomaan näitä asioita löytämään, että mitä pitää miettiä. Joo, tähän nyt niin isoista asioista puhutaan, niin kuin sä sanoit, että kun siellä puhutaan johdosta, organisaatiosta, strategiasta, asiakkuudesta, niiden laittamisesta itse asiassa samaan korien kautta asiakkaan sinne keskelle, niin nämä on valtavia muutoksia. Et jos niin kuin ollaan yrityksessä lähdetty siitä liikenteelle, että se on tuotantolähtöistä ja optimoidaan se tuotanto, että sieltä me saadaan se kaikki niin kuin, kilpailuetu, mitä me ollaan tehty, ja itse asiassa nykypäivänä meidän pitäisi vähän kääntää se organisaatio ympäri ja saada kaikki toimimaan siinä oikeasti saman niin kuin tavoitteen suuntaan, niin kyllähän nämä niin kuin isoja asioita on. Pistää miettimään, että mitä paljon mekin tässä vielä niin kuin ollaan tämän asian tiimoilla ja täytyy itsekin tehdä niin kuin töitä, että tämä oikeasti toimii. Ja en ole sanomassa, että se olisi helppoa. Mä en ole sanomassa, että se on triviaalia, että niin kuin tehdään noin vaan, niin yön yli on muutettu meidän liiketoimintamalli ja niin edespäin. Se vaatii aika paljon. Mä työstän näitä jatkuvasti viikoittain on yritysten kanssa tekemässä näitä asioita. Ja se on pidemmän ajan satsaus. Se on niin kuin, että se nyt tässä ja saavutetaan, koska sen takia se johdon kommittoituminen ja omistajien kommittoituminen myöskin on tosi, tosi tärkeää, jotta me saadaan se niin kuin muutos tehtyä, koska useissa yrityksissä me nähdään se, että liiketoimintakin saattaa dipata. Että se alkaa pikkuhiljaa yrityksessä usein, jos satsaa tämmöiseen niin tuotantolähtöiseen, niin varsinkin tällä puolella maapalloa, niin on tuotantolähtöisesti, niin pitäisi olla myöskin aika kilpailukykyinen hinnaltaan. Ja se ei olla, niin sitten se lähtee liiketoiminta laskemaan kannattavuus siinä. Ja ihmetellään, että mitä pitäisi tehdä. No nyt pitäisi tehdä jotain viimeistään ennen kuin mennään nollille. Sitten me aletaan miettimään, että hei, jos lähtäisiin asiakaslähtöisesti miettimään koko hommaa, tai sitten multa kysytään, mitä kannattaisi tehdä, mä sanon, että näin kannattaisi tehdä. Ja siinä saattaa tulla pieni notkahdus vielä, kun lähtee satsamaan siihen, ennen kuin se lähtee sitten nousemaan se liiketoiminta ja kannattavuus taas. Eli kyse ei ole mistään quick fixistä, vaan se on niin kuin periaatteessa vähän niin kuin lobotomia, mitä pitää tehdä yrityksen johtoon ja aivoihin. Ja sitten lähtee miettimään ne strategiat ja prosessit, toimintatavat ja taktiikat ja rinnakkaisprosessit, aliprosessit ja tukevat toiminnot, että miten ne saadaan kaikki hengittämään sitä yhtä ja samaa ja vietyä eteenpäin. Kuitenkin strategisesti niin, että kaikille ei tarjota sitä huippuasiakaspalvelua, vaan ollaan kykeneviä. Me käytän siihen aika tämmöisiä konkreettisia tapoja, miten tehdä se, että miten valita, että kenelle, että minkä tyyppisille asiakkuuksille tuotetaan minkä tyyppistä ja minkä tasoista asiakaskokemusta ja asiakaspalvelua. Että kaikille ei samaa pakettia, ei mikään cookie cutter-malli, tämmöinen piparkakkumalli, kaikille sopii, vaan nimenomaan se, että se on niin kuin räätälöity yritykselle ja niiden eri segmenteille, että miten heidän kannattaa toimia. Koska muuten tulee kauheat kustannukset, mutta sitä on vaikea saada sisään sitä rahaa. Ja tietysti hinnoittelumalli on ihan toinen, mikä kannattaa myös lähteä hiomaan sitä, että olisiko tämmöinen arvopohjainen hinnoittelu vähän parempi sitten kuin kustannuspohjainen tai tämmöinen cost plus-tyyppinen hinnoittelu, mitä yllättävän useat yritykset edelleenkin harjoittaa. Että jos sä rakennat asiakaskokemusta, sitten sä et pysty lunastamaan sitä, niin sitten auttamattomasti ollaan niin kuin suossa jonkun ajan kuluttua. Joo, kyllä. Meillä on ollut tosi mielenkiintoista keskustelua tässä näin puoletta, niin ehkä vielä niin kuin tähän loppuun niin kuin muutama juttu, mitä voisi vähän summata noita asioita. Eli siellä tosiaan puhuttiin siitä, että niin se asiakaskokemus lähtee ensinnäkin siitä, että me saadaan se organisaatio toimimaan yhdessä sen asiakkaan ympärillä. Oikeastaan sanotaan, milloin lähtee siitä, että asiakas laitetaan sinne keskiöön eka. Kyllä, just hänen ympäriltä miettimään niitä asioita. Siinä me tarvitaan, niin kuin sanoit, se
johdon sitoutuminen siihen ilman muuta ja varmaankin vielä niin kuin se, että niin johto omalla esimerkillään näyttää sitä, että miten me luodaan tätä parempaa asiakaskokemusta, eikä vaan niin, että norsunluutornista taas kerrotaan alaspäin asioita. Ehdottomasti, ja kyllä. Ja sitten tietenkin sit se organisaatio täytyy siihen asiakkaan ympärille luoda niin, että niin heillä on riittävä läpinäkyvyys oikeastaan organisaatio eri siiloja, jos käytetään siilotermiä vielä läpi. Ja niillä kaikilla on se sama tavoite viedä sitä asiakaskokemusta eteenpäin, että se kokemus pysyy samana sieltä ihan alusta sit loppujen lopuksi niin kuin palvelun tai tuotteen toimittamiseen asti ja jälkihoitoon, mitä siellä on kanssa. Kyllä, just näin, koska ja vielä lisäksi se, että mittaristo ja tukijärjestelmät, vaikkapa nyt CRM-järjestelmät ja ERPit ja niin edespäin, niin kaikki nämä on tapoja, millä tuetaan sitä organisaatiota, mutta myös mitataan sitten, että mitä mittareita me käytetään. Koska jos miettii näin, että mikä on se lopputavoite meillä oikeastaan tässä koko asiakaskokemuksessa, niin kuin myynnin ja myynnin johtamisen näkökulmasta, no se on jatkokauppa, eli uudelleen ostaminen, että asiakas ostaminen uudestaan, se on jatkokauppa, että jatkaa sitä ostamista, se on sitä, että ehkä ostaa jotain muuta, mitä meillä on tuotetta, eli cross-selling ja upselling tulee siinä, ja sitten tulee taas se, että ehkä he suosittelee meitä jonnekin muualle. Eli siinä on niin aika monta hyvää syytä, ja sitten se mun mielestä ehkä yksi hyvin kesken, että koska se tuntuu hyvälle tehdä juuri näin, että me voidaan nukkua yömme paremmin käsi sydämellä ja hyvin mieleen, kun me tiedetään, että me ollaan oikeasti tehty oikeaa asiaa ja hyvää asiaa asiakkaalle. Mun mielestä nämä niin pitää myös pitää mielessä, että minkä takia me lähdettäisiin tekemään tätä, mikä meidän visio siinä koko hommassa on myöskin, että ei unohda sitä itseensä, vaan anna asiakkaalle unohtaa sitä itsensä. Sekä ne on hyvä tapa, että aina pitää myös mielessä oma liiketoiminta. Kyllä, ehdottomasti. Mutta hei, iso kiitos, Paul. Ollut tosi mielenkiintoista keskustella ja valmistautua tähän juttuun, mutta otetaan Jenny vielä mukaan tuolta, niin olisiko siellä tullut kuulijoilta jotain kommentteja tai kysymyksiä, tai onko sulla jotain kysyttävää, Jenny, meille tässä vaiheessa? No ensinnäkin, kiitos. Tästä tuli todellakin lyhyt oppimäärä tähän aiheeseen. Ja tosi vilkasta keskustelua ollut myös tuolla chatin puolella. Katsotaan, kuinka paljon ennätetään ottamaan näitä näkökulmia tähän live-keskusteluun, mutta ainakin blogiin kootaan näistä näkemykset. Mutta ensimmäinen semmoinen asia, mikä tässä ehkä terminologiassa vähän mietitytti kuulijoita, se, että miksi puhutaan asiakaslähtöisyydestä eikä asiakaskeskeisyydestä. Me juteltiin itse asiassa tästä yhdessä aikaisemmin, mutta jos avaat vielä vähän Paul tätä termistön näkökulmasta kuulijoille. Joo, toki siinä täytyy aina muistaa se, että eri tutkijatkin ja eri ihmiset niin saattaa mieltää käsitteet eri tavalla. Ja siksi on mun mielestä tosi hyvä, että tätä kysymystä nousi esiin. Mulla on semmoinen lähtökohta, että mä mietin enemmän asiakaskeskeisyyttä siinä, että okei, jos me ollaan asiakaskeskeisiä, niin mun logiikassani, mun mielessäni, mun vokabulaarissani, se tarkoittaa sitä, että me ollaan se asiakkaaseen ja siihen satsataan. Ehkä pelkästään, ehkä jopa vähän liian enemmän tai liian paljon siihen. Se ei se, että me ollaan se asiakaslähtöisiä. Me lähdetään sitä asiakkaan liiketoiminnasta, mietitään sitä vähän, nostetaan sitä ylöspäin. Ja myös se, että mitä me voidaan tehdä siinä. Ja mitä me voidaan myöskin omana yrityksenä hyötyä siitä. Ihan mitä Ilkka sun kanssa lopussa puhuttiin. Että ei vaan se, että me annettaisiin. Koska asiakaskeskeisyys usein mulle, ehkä terminologia, ehkä mä teen väärin siinä. Mutta näin mä sen koen itse, että se on enemmän sitä, että mä miettin sitä asiakaskeskeisesti sitä asiaa siellä ja keskityn siihen asiakkaaseen ehkä vähän liikaakin välillä. Että asiakaslähtöinen mun suuhuni sopii paremmin. Ja tästä on eri käytäntöjä tietenkin, että jos asiakaskeskeisyys tarkoittaa teille ihan samaa asiaa, niin käyttäkää ihmeessä sitä sitten, jos on teille luonnollisempaa. Ei ole yhtä oikeaa ja väärää tässä. Mä en ole proklamoimassa mitään, että mulla olisi universaalit totuudet tässä antaa, koska mä en usko, että kenelläkään on niitä. No, jos mä vähän kuulen tuossa noin, niin ehkä voisi kommentoida siinä mielessä, että se asiakaskeskiö, asiakaskeskeisyys saattaa johtaa siihen dark side-tilanteeseen ehkä helpommin kuin asiakaslähtöisyys ajattelumaailmassa. Hyvä pointti, Ilkka. Joo, kyllä just tämä oli se niin kuin ajatus siinä taustalla. Joo. Otit hyvin kopin siitä. Kiitos. Ja ehkä kuitenkin tässä tilanteessa, missä nyt eletään, niin on joka tapauksessa tärkeää, että se asiakas on tavalla tai toisella siellä yrityksen mielessä. Ja tästä ehkä voisi vähän pikkasen haastaa teitä ja kysyä, että miten te näette nyt tämä koronan tuoma tilanne maailmanlaajuisesti ja Suomessa, niin miten yrityksen tulisi tähän niin kuin tarttua ja jotenkin auttaa sitä asiakasta sitten siinä ehkä ahdingossa tai uusien mahdollisuuksien avautuessa, niin
millaisia ajatuksia tämä tilanne nyt niin kuin teillä herättää? Joo, kyllähän niin kuin ajatuksiahan tämä paljonkin herättää, että niin, tämä on varmaan asia, mistä niin kuin kaikki puhuu tällä hetkellä. Tällä hetkellä, niin kuin, että ei ole päivää eikä varmaan tuntia, etteikö se koskettaisi meitä. Että, niin kuin, tietenkin ehkä sellaista, mitä tässä on huomannut, mitä on käynyt, niin on tietyt esimerkiksi vuokran tarjoajat yrityksille tai pienyrittäjille, ne ovat tällä hetkellä niin kuin sitoutuneet siihen, että jos joltakin kulta ei peritä enää vuokraa, jotta niin kuin kivijalkaliikkeelle on mahdollisuus menestyä, tai sitten se jossain vaiheessa pienennetään vähän sitä vuokraa. Että kyllähän tätä niin kuin tapahtuu, ja kyllähän mä nyt uskoisin niin, että niin tässä tilanteessa se asiakaslähtöisyys ja asiakkaan tilanteen ymmärtäminen sen meidän kumppanuuden ympärillä rakennettu, niin se on varmaan niin kuin kaiken A ja O, koska tällä hetkellähän se tilanne muuttuu jokaisella radikaalisti. Mm. Enää tavallaan niin kuin se ymmärrys, mikä meillä oli kuukausi kaksi sitten, niin se ei ole enää itse asiassa tällä hetkellä validia siihen niiden liiketoimintatilanteeseen. Mm. Mites Paul, tuleeko sinulla mieleen jotain esimerkkejä tai haluat ehkä vinkata jotain toimialaa, missä olisi nyt hyvä vielä niin kuin ehkä vahvistaa sitä asiakaslähtöistä toimintaa? No, mitä koronatilanteeseen tulee, niin mä oon yrittänyt pitää suuni kiinni siitä asiasta, koska mä keskityn tietenkin, niin kuin, en ole terveydenhuoltoon keskittyvä ihminen, eikä mun kompetenssi ole sinne niin kuin ulotu, vaikka koulutankin sairaalajohtoa välillä, mitä tulee niin kuin asiakkuuksiin ja niiden hoitamiseen. Mutta ja mä mietin enemmän talouden näkökulmasta näitä asioita ja siitä, että mitkä on johtaneet tähän talouden tilanteeseen. Eli jos nyt miettii niin, että korona on mun mielestä niin vain yksi triggeri. Tämä voi olla ihan eri keskustelufoorumikin tähän varmaan parempi, mutta jos nyt miettii niin, että jos on velkarahalla rakennettu taloutta viimeiset 10 vuotta, noin aika karrikoidusti sanottuna, mutta toki kuitenkin, niin ja siinä ei ole niin kuin pystytty hankkimaan sitten mekanismeja tai luomaan mekanismeja, millä voitaisiin pahan päivän varalle säästää sitten varantoja ja puskuria, niin nyt ollaan sitten tässä tilanteessa, missä ollaan, että aika moni yritys miettii sitä, että mitä pitäisi tehdä. Osittain tämä johtaa ehkä globalisaatio niin kuin noin korkealla tasolla, jos miettii jotain ajattelua, että on hyvin pitkälle rakennettu asiakkuudet tai asiakaskokemukset toimitusketjuissa, niin että kaikki pitäisi saada niin kuin minimaalisella viipeellä ja suoraan ilman välivarastoja. Niin tämä on niin kuin ehkä yksi asia, mitä olisi voitu miettiä, ainakin tässä vaiheessa miettiä jatkoa varten, että ehkä niitä välivarastoja kannattaisi vähän pitää. Jos ehkä nyt pikkasen keskityn, meillä menee aika umpeen. Tämä on tosiaan aihe, ehkä johdattelin liikaa nyt tähän tehdistöllä, mutta haastava tilanne, ja tässä voisi summata vaan siihen, että on tärkeää miettiä asiakasta, että miten sitä voidaan sitouttaa ja rakentaa sitä pidempikestoista asiakassuhdetta ja luottamusta. Mutta aika on käymässä. Ennen kaikkea just niin tämä, että välivarastothan on osa myöskin niin kuin asiakaskokemuksen rakentamista ajatellen ja asiakaspalvelua ja asiakaslähtöisyyttä. Eli sikäli välivarastot on aika tärkeässä asemassa ja se huomataan usealla alalla just niin tällä hetkellä, että niiden puute johtaa myöskin haasteisiin. Se on kyllä täysin totta. Nyt mä tässä kohtaa katson kelloa ja meillä alkaa aika käymään hyvin kortille, mutta mä haluaisin kiittää lämpimästi Paul ja Ilkka tästä keskustelusta ja näihin loppuihin kysymyksiin, mitä tuli chatissa ja sosiaalisessa mediassa, niin tartumme niihin ja kokoamme ne blogimuotoon. Ja haluan kiittää kaikkia kuulijoita linjoilla, mutta ennen kuin päästän teidät kaikki jatkamaan päivän askareita, niin haluan muistuttaa, että Paul on todellinen asiantuntija. Kannattaa käydä tsekkaamassa hänen verkkosivusto paulvio.com. Sieltä löytyy hyvää materiaalia. Samoin Ilkka on kyllä kirjoitellut kivasti meidän suomenkieliseen blogiin, eli sieltä löytyy myös mielenkiintoisia aiheita, muun muassa tähän myynnin ja markkinoinnin yhteistyökeskusteluun. Ei ole pelkkää hömppää ja jumbo-dumboa, niin se löytyy osoitteesta salesforce.com/suomi-blogi. Ja Älytuubin osalta me jatketaankin sitten huhtikuusta 22. päivä, ja silloin syvennytään sitten datan ja asiakasymmärryksen hyödyntämiseen. Ja ilmoittautuminen on siihen auennut tänään. Eli se löytyy osoitteesta www.salesforce.com/älytuubi7. Näillä sanoilla
Mä haluaisin toivottaa teille mitä mahtavinta päivän jatkoa. Kiitos kun olit mukana tänään ja nähdään taas Älytuubin parissa. Moi moi kaikille! Moi moi! Hei hei!